Haluatko ansaita kryptoa ennen lanseerausta? CoinDogsPodin suosittelupalkkio-ohjelma on virallisesti täällä. Ja tämä on tilaisuutesi ansaita CDS vain kutsumalla muita liittymään mukaan liikkeeseen. Kun kampanja käynnistyy, voit luoda henkilökohtaisen suosittelulinkkisi yhdistämällä Solana-lompakkosi, Phantom tai Solflare. Jaa linkki yhteisöllesi, ystävillesi tai seuraajillesi, ja aina kun joku ostaa CDS-linkkisi kautta, ansaitset automaattisesti tokeneita. Järjestelmämme palkitsee sinut 3 suosittelutasolla. Taso 1. Ansaitse 3% kaikilta, jotka suosittelet suoraan. Taso 2. Ansaitse 2% henkilöiltä, jotka he suosittelevat. Taso 3. Ansaitse 1% 3. tason suositteluista. Kyllä, aivan oikein 3 tasoa passiivisia palkkioita, jotka on rakennettu älysopimukseen. Ei välikäsiä, ei paperityötä, vain puhdasta lohkoketjuautomaatiota. Kaikki on koodattu suoraan älysopimukseemme, täysin muuttumattomana ja läpinäkyvänä. Jokainen suosittelupalkkio maksetaan automaattisesti. Mitä enemmän suosittelusi ostavat, sitä enemmän ansaitset, ja järjestelmä seuraa kaiken vaivatta. Heti kun kampanja käynnistyy, yhdistä lompakkosi, Phantom tai Solflare, hanki oma ainutlaatuinen suosittelulinkkisi, ala jakaa ja ansaita. Ei rajoja, ei KYC:tä, vain yhteisölähtöinen mahdollisuus. Tämä on aikainen tilaisuutesi ansaita isosti ennen lanseerausta ja auttaa kasvattamaan CoinDogsPod-yhteisöä. Varmista verkostosi nyt ja anna CDSN puhua puolestaan.